No niin, se olisi taas päivä, niin kokeilenpas imasta tuommoinen. Päivitetään vähän tuota soittopeliä tuossa, niin katsotaan, menisikö tämmönen uusi käyttöjärjestelmä siihen. Korkin sivulta näkyy löytyvän nyt uusi, että ne 3.0.1 ja edellinen oli se versio 2. Sen verran mennä eteenpäin. Lähetäänpäs lattailemaan ja katsellaan, miten käy pietä. No niin, nyt sitä ollaan jo tiellä asti ja tuossa on sitten tuommoinen pikkuinen muistitikku, missä on nyt se uusi käyttöjärjestelmä ja tuossa on USB-liitin, niin tuo työnnetään tuohon tuolla viisiin ja se piti tartata nyt sillä keinoin. Minä olen joskus sen päivittänyt siihen versio 2, niin kun se tuli ja tuota, niin sieltä piti intro. Ykkönen pitää pohjassa ja virta tuolta päälle ja pidetään tuota ykköstä pohjassa ja tänne tullut, että system update. Ja se mennään nyt siihen niin kuin päivitystilaan, että ilmeisesti riittää näin. Ja nyt siinä tullut tuota niin ensimmäisenä tämmönen. Näkyyköhän tuu tuossa kuvassa. Tarkennettanpa sitä tuonne päin. Eli ekana tullaan tämmönen ruutu tässä, kun se siinä päivitystilassa on ja tuosta pitää sitten käydä nuo nurkat läpi. Aina, että missä tuo raksi on tuolla tavalla. Se kalibroi tuon näytön tuossa ja se on siinä. Ja sitten valitaan tuota niin se PKG vileet tieltä USB:tä ja katsotaanpa missä se on. Tuollahan se löytyy. Eli se on F paikka on tuo USB-tikku ja tuolla on tuo käyttöjärjestelmä, niin painetaan tuosta. Ja open. Ja sitten tuo on valittu tuolla ja tuolta painetaan valihe, selektiä. Ja tuota, nyt se tarkistaa, että onko se yhteensopiva tuossa, tuolla tavalla vähän aikaa kestää. Ja nyt se tuli aktiivisesti, mä updateen tiellä. Niin ei muuta kuin tuosta vaan sitten. Se imaa sen sinne ja rupeaa asentamaan. Eli sinnehän se meni ja tuota, niin katsotaanpas mitä sitten tapahtuu. Nyt se sanoi, että niin pitäisi kääntää offille tuolta noin ja käännistetään uudelleen. No niin. Siitähän se rupesi päivittymään nyt uudeksi tuosta mäkin värkkiin. Katsotaanpa mitä sitten tapahtuu. Nyt sitä ollaan niin tässä vaiheessa, että niin tartataan ensimmäisen kerran päivityksen jälkeen tämä värkki. Ja alusta niin tuota. Katsotaanpa minkälaisen lätkän se nyt löy tuohon näyttöön. Mäenkö tämä oikein vai vieri? Ainakin eri tekstit näkyy tulevan. Hyvälle näyttää vielä tässä vaiheessa. Joo, 2019 näkyy tuolla. 3.0.1.
0.1. Taisihan tuo onnistua. Näkyy tästä tulevan vähän erinäköinen tästä näytöstäkin nyt, että niin sieltä löytyy nämä perinteiset ja tuota niin kuin näkyy olevan tiellä nyt vähän erinäköiset nämäkin, mutta uservaliikot ja nuo löytyy tuolta. No joo, ei siinä mitään. Siihen vaan pitää nyt ruveta sitten tuota niin laittamaan nuo, mitä siinä olikin, erilaisia taustoja ja näitä kaikkia, että niin siitähän se rupeaa taas rakentumaan tämäkin systeemi. Onneksi ne on varmuuskopiolla kaikki tuossa tikuilla ja tuolla tavalla, niin se on sitten helppo ruveta tuota, niin siitä vaan tuikkoomaan. Joo, näkyy siinä aika paljon uutta olevan tuossa, että niin pitää ruveta sitä tutkimaan tuossa ja kahtelemaan tuolla tavalla. Niin tälleen se aina päivittyy sitten uudeksi tämäkin härpeli. Joo, ei muuta kuin soittelemaan ja tuota niin kahtelemaan tilannetta, niin siitä se rupeaa sitten lähtemään.